Olet pelannut jo liigaa 3 kautta. Miltä Aan mitali kaulassa tuntuu? No mitali totta kai tuntuu erittäin hyvältä. Näitä ei ole meikäläiselle vielä siunaantunut kovin montaa. Että näistä kyllä ainakin meikäläinen nauttii ihan täydellä sydämellä. Ja tää oli hieno porukka, vaikka vähän pelejä pääsi pelaamaan, mutta pääsi kyllä heti siihen sisään ja hienoja. Hyvin pelattiin ja kyllä me ansaittiin tämä mitali. Niin, oliko tämä sinun ensimmäinen mitali? No, tämä oli ensimmäinen SM-mitali mulle, että tämä kyllä tuntuu todella hienolta. Kuinka kuvailisit koppielämää liiga verrattuna A? No sanoin, että ehkä vähän enemmän on semmoista elämää tuolla A-kopissa, että siellä enemmän on jätkät äänessä ja ehkä vähän useampi ihminen pelaaja on äänessä, mitä tuolla liigan puolella ehkä tietyt pelaajat siellä tsemppaa ja on niinku semmoista, mutta hyvä meininki on kyllä tuolla ja oli niinku sanoin, niin mukava oli pelata. Aan pelaajat jatkavat harvemmin kautta A-maajoukkueessa. Pitääkö paikkaansa, että olet saanut kutsun A-maajoukkueeseen? No joo, kyllä. Näin kävi tällä kertaa. Että vähän käytiin nyt tällä kertaa hakemassa vauhtia tätä A-puolelta.